tänään tullut ystäväni luokse vähän tässä näyttämään kuinka lättyjä tulisi paistaa. Tai oikeastaan onkaan mitäs. Tällaisella pannulla. Just kun olen tässä aloittanut tämän sivun pöytää, johon kuuluu asiaan. Ja sitten otetaan tällainen sopivan kokoinen kuppo. Ja niin kaikille tarvitaan munia. Tässä on 3 kappaletta tarvitaan, niin tehdään 3 munan taikina. Sitten maitoa, no ja kapseli toinen ja sitten öljyä on vähän alla. Rypsely on tässä ihan kiva. Sitten tuotin niin. Koska on kyseessä minun omat kattataikina, niin siihen kuuluu täysjyvä vehnäjauho, graham-jauho. Sitten tulee noin puolet ja puolet tulee sitten normaalia vehnäjauhoa. Sitten tarvitaan tämmönen, no kyllä te tiedätte mikä tämä on. Sitten tarvitaan teille kertoa, sitten tarvitaan vasta ja vispilä. Anteeksi, tämä on kierrävakka. Vispilähän on sitten aina vähän toinen. Se on hyvä laittaa tuolle samankoiselle levylle niin, että levy kattaa nämä kaikki 4 pintaa. Niin, sitten aloitetaan munien rikkomisella. Taikinateko. Ja näin se menee. Oho. On hyvä sanoa se hop siinä samalla, jotta muna tietää, että nyt on aikainen rikki. Hop, aina unohtus. Ilman se ei mennytkään hyvin rikki. Hop! Joo, nyt se meni vähän enemmänkin. Hop! No, sinne vaan. Nämä on hyvä nostella täältä nämä kuoren palaset pois, ettei ne jää taikinaa sotkemaan. Ne ei kovin kivasti tunnu siellä hampahissa, jos niitä vielä tallella. No niin, munat on rikottu. Tässä vaiheessa on mukava lisätä tätä maitoa. Täällä on nyt itse katson sitä näin, että katson tätä sisältä. Ja sormella koita katson. Että tuossa korkeuksesta minä tästä arvioin, että nyt siellä on noin 6 desiä, ehkä 7 ja tuossa olisi sitten 3 tai 4. Ja jos minä nämä kaikki laitan näin, niin on kyllä hyvä. Sitten vähän graham-jauhoja sinne. Ihan sillä tavalla kun sopii. Se on mukavaa, vähän pöllyy siinä. Noin kato. No. Se on ihan hyvä. Sokeri. Nykyään se on dansukkeria. Ennen oli silloin kun sitä kyllä kauan, kun se oli vielä kidessokeri nimeltään. Niin. Sitä on hyvä lisätä tässä vaiheessa. Ei tarvitse sitten lisätä enää sen päälle, ohukaisten päälle siinä syöntivaiheessa. Vaikka on valmiina. Öljy on hyvä laittaa. Ja sopii kun laittaa sen näin ja sitten laskee vaikka 1 ja 2, 3, 4, 5, 7 ja 9 ja 10. No. Sitten niin. Mennään hiukset sinne. Ihan varsin ikävää kun on suomalaisten sisuja. Tämmönen niin arvostettu korkealle ja sitten läskit tekevät tällaista temppuja vähän ylimääräisillä hemohessillä ja muilla leikkiaineilla. Ja se on se lettutaikina täytyy tähän graham-jauhoista ja nyt jaksaa harjoitella koko tunnin. No ei se haisi niin pahalle. Kävin tässä suihkussa niin viime viikolla. Kyllä mukavaa. Aikaa ihan uusi paketti näin. Ei parasta päivää. Yleensä minulla menee parasta päivää, jos näissä on ohi. Ei tuu niin paljon käytettyä, että tulee hamstrattua niitä välillä näitä kaikennäköisiä aineita tuolta kaupasta. Täällä on sitten välillä voi näitä maitotolkkeja ja muuta. Tämmöisiä tolkkeja on hyvä kerätä tämmöisiä yhteen. Niitä yhden alta valke kunnon kokkunaa.
Ja sitten niin tästä sitten laittelee niitä tänne näin joka toinen ylös alas ja joka toinen sitten normaali painoa, että nytkin sen tuo noin. Tämä sekoittaminen on hyvin tärkeää. Tää oikealla rannen liikkeellä, jos ranne liikkuu, mutta myös hartia ja kyynärnivel liikkuvat kaikki tasapainoisesti, jolloin ei ainoastaan pelkkä ranne, vaan on hyvä mataläysyntä pienpolittiiman kokkuun, lantia toimii, hartiat toimivat, siis hartiat ja rinta rottingilla. Sitten tukikäden voisi meidän pistää maahan, mikäli tuntuu, että mä ajattelin joskus, mutta minulla teen päivittäin vatsaisliikettä siellä kun pitää muistossa, niin voin pitää vaikka rytmitkin. Ja sitten sekoittaa. Tämä on loppu vastaus. Hyvin tärkeä. Noin. Nyt meillä on taikina valmis ja sitten vaan odotellaan semmonen 5-10 minuuttia, että hieman siinä turpaa ja jonka jälkeen sitten aletaan heittelee lettusia ympäri. Noin, tässä ennen kuin rupeaa sitten paistamaan lopullisesti näitä, on hyvä siistää kaikki muut vanhat tavarat pois. Edestä ja ruskitruski ja näin pois. Ja sitten laittaa tää pannu lämpiämään ja odotellaan syömään, että taikina on hyvä. Mä oon tässä paistolla ensimmäistä. Se tullut lisää ja kärryykin teet kivasti, mutta sehän kuuluu asiaan. Ja ikkuna on kyllä hyvä avata sitä aina. Ja tässä sitten hyvä kääntänyt siinä vaiheessa, kun toiselta puolelta pikkasen rupeaa olemaan aika kuiva, että siellä ei enää sitä raakaa taikinaa olis. Siinä vaiheessa on hyvä kääntää, niin tuo tämmösiä ihan hyvän näköisiä tämmösiä kurni. Tuommoinen sitten toisen puolta ja tämä on sitten se päällepuli. Ja se ensimmäinen puli on tämä ja sitten se toinen puli tämä. Juu. Ja sitten tää toinen puoli ei tarvii olla niin kauan kuin se ensimmäinen puoli, että kunhan se nyt sen verran vähän kypsyy siihen mitä siinä on viimeisesti jäljellä ja ne on ihan hyviä sitten tällaisina. Joo, ja nyt tässä sitten kun lisätään taikina, niin sitä on hyvä ottaa aina tähän kauhaa sopivasti ja vähän tarkkailla tätä pysyy paikallaan tätä pannoja. Laitetaan sitten niin, että just täyttyy tuo pohja. Tää se on just sen verran vahvaa, että menee just kivan paksuisestikin samalla kun täyttää tän pohjan noin. Siinä se menee ja siinä sitten onkin. Sitten ei muuta kuin tää tästä vähän tämmösiä ylempia. Pustaa. Hyvin.